Täkästä vettä ja tällä vihmutaan. Morjesta, morjesta. Minä olen Markus Maalvirta ja olen tituleerannut itseäni erääntyneeksi kokiksi. Eli ammatiltani kokki, mutta nykyään aika paljon tehnyt erätulilla ruokaa erilaisten hyvien ihmisten kanssa. Kun lähdetään metsään ja lähdetään metsään, tarkoitus tehdä ruokaa metsässä. Ja kylmäketju ei varmaan ole ihan niin semmoinen täydellinen kuin viranomainen toivoisi, eli se olisi koko ajan kylmässä. Mutta mä oon sitä aprikoinut sillä lailla, että mä otan semmoisia raaka-aineita mukaan, jotka kestää sen pienen lämpöpiikin. Se on niin kuin lähtökohta, kun mä lähden miettimään näitä metsäruokia. No sitten tietenkin kaikki me tiedetään, että ulkonahan tulee aina nälkä ja kovaa nälkä. Niin sitten täytyy miettiä niitä määriä vähän sen mukaan, että ne olisi vähän isompia kuin mitä kotioloissa. Niin sitten sillä jo pärjää sellaisen päiväretken mukavastikin. Ja ruoka tarjolla on päreiltä ja soppa tietenkin tuosta pampukupista. Et kaikki on vähän mahdollista organista ja luonnonläheistä ja yksinkertaista. Kattaus on hyvin tärkeä osa sitä ruokailua. Meillä on kattauksessa mukana vähän luonnonantimia. Siellä on pantu vähän kukkaa ja sirua ja murua ja kaikkea. Mitä ympäristössä löydetty ja pannaan kattauksen mukaan, niin saadaan siitäkin semmoinen kiva fiilis. Lanka meni vaan siellä sisällä.